Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on 31. päivä maaliskuuta 2020 ja tässä on Apadog. En taaskaan voinut välttyä pieneltä kiusaukselta tehdä juttua kokemuksista hengityssuojaimen kanssa. Nimittäin sen verran on tullut erilaista palautetta maskin päässä liikkuessa julkisilla paikoilla tulee ei niinkään kovasti hyväksyvää myhäilyä, vaan, vaan, tulee yllättyneitä ilmeitä, naliailua, ylenkatsetta. Itse en voi sitä käsittää. Uusimman tiedon, josta muuten jo lehdissäkin on raportoitu uusimman tiedon mukaan tämmöinen viruspurske saattaa levitä. Airos oli muodossa jopa kahdeksan metrin päähän. Ja on melko varmaa sekin, että on parempi käyttää kunnollista hengityssuojainta kuin että iskii hihaan, jos nyt yleensä ehtii ennen kuin kröhä tulee. Ja varmaa on, että alta ja yltä saattaa viruksia mennä Hanskasta kädestä ohi, niin että kyllä tähän tarkoitukseen tarkoitettu suojain on parempi, eikä me suomalaiset niin tyhmiä olla, mekö me sitä osaisi käyttää niin kuin THL edustaja kertoo yhdeksi tärkeimmäksi syyksi. Totta kai tällaista suojainta on käytettävä oikein. Mullakin näitä tässä on saatu tätä pitää käyttää oikein. Nämä on tällaisia kolminkertaisia. Näitä on eri malleja. Tässä keskellä on useampi kerta. Tämä pitää täyttää nenä. Se pitää laittaa nenän päälle ja sitten täältä korvista ympäri. Ja sitten kun se otetaan, niin se otetaan samalla lailla pois. Ja kun nämä on kertakäyttöisiä, koskettamatta mihinkään, ne pudotetaan roskiin. Tietysti on hyvä pestä ennen ja jälkeen tämän käsittelyn. On hyvä pestä kädet. Ei se niin hankalaa ole. Ja nyt kun THL edustaja A-studiossa vielä pari päivää sitten sanoi, että Euroopassa missään ole kehoitettu näitä käyttämään. En tiedä, oliko ajan tasalla vai, vai puhuko muunneltua totuutta. Nimittäin Itävaltahan on ottanut kasvomaskit käyttöön, niitä pitää käyttää ulkona, kehoitetaan käyttämään, mutta pakollisia ne on esimerkiksi supermarketeissa asioidessa. Samoin asialaiset asiantuntijat ovat ihmetelleet meidän eurooppalaisten käytäntöjä. Ja onhan tässä se pointti, että jos en tiedä olevani taudinkantaja, niin se estää myös minua, teitä muita ihmisiä tartuttamasta ei tämä maskin käyttö, ei se mitään ota, jos ei annakkaan. Kyllä sitä kannattaa käyttää. Ja nythän niitä on paremmin saatavissa ja hinnatkin on tulossa nämä trokausryöstöhinnat alaspäin. Kaikki mitä voidaan tämän viruksen leviämisen estämiseksi tulee nyt tehdä. Tämä on yksinkertainen ja halpa keino. Minulle voitte aivan Vapaasti naljailla minä olen sellaiselle immuuni. Kiitos kun katselitte.